Let's go. Yo, Ishibo, I'm gonna party like Ishibo. Loitsut. Hei, TK Sportin ensimmäinen jakso, introjakso. Tervetuloa meidän TK Sport podcastiin. Alkuun, mikä on TK Sports? Miten sä kuvailisit, tai miten te kuvailisitte coacheina, mikä on TK Sport? Haluatko aloittaa? TK Sports on kamppailusali, jossa me yritämme jakaa kamppailufilosofiaa ja realistista kamppailua, koska nykypäivänä kamppailufilosofia on saleissa, missä on epärealistista kamppailua, ja todelliset kamppailusalit eivät korosta kamppailufilosofiaa. Ja me haluamme ehdottomasti yhdistää tätä kahta asiaa, jotta kokonaisuus olisi, jotta se olisi kokonainen asia tavallaan. Että ei tarvitsisi hakea yhdestä yhdeltä salilta ja toinen toiselta. Tämä on tavallaan se pointti tässä nykypäivänä. Mitä Jibril voisi lisätä? Mulla tulee aina sanoja mieleen, että joku kysyy, että mikä on TK Sports. Mulla tulee sanoja mieleen. Mulla tulee sana uusi mieleen. Mulla tulee nouseva ja alta vastaaja. Nämä on niin kuin tämänhetkiset, mitä tulee. Jos joku kysyy, niin sitten ne on ne ensimmäiset asiat, mitkä tulee mun mieleen. Te menitte tosi syvälle ja filosofiselle tasolle, mutta ihan vaan, mitä toi sana niin kuin TK tai kirjaimet TK tarkoittaa? Eka kertaa, kun mulle tuli vastaan TK Sport, niin mä mietin silleen, niin mistä toi T ja K tulee? Varsinkin, jos on semmoinen ihminen, joka ei tule niinku, lajin taustalta. Varmasti toisille ihmisille paljon selkeämpi kuin toinen, mutta mikä on TK? No se TK on lyhenne takakuristuksesta, eli takakuristus, miksi se on sports, niin sen takia, koska täällä on muutakin kuin pelkkää lukkopainia ja brassijutsua ja vapaaottelua. Et on just muut jumpat ja mahdollisesti tulevaisuudessa ehkä vielä enemmänkin, niin sitten se sports pitää auki sen, ettei ole vaikka grappling ja MMA gym ja sitten siellä tapahtuu jotain muuta, niin se sports pitää auki, että on muutakin liikuntaa. Onko se takakuristus joku semmoinen lempparijuttu tai kuningasliike tai jotain? Onko siinä jotain? Mä yritän kalastella jotain. Se on se alistavin lopetus. Ei kai. Päädyttekö siihen saman tien niin kuin siihen nimeen? Ei, se rakentui pikkuhiljaa. Kyllä. Alkuun oli jotain muuta ja sitten oli tosi vaikea päättää ja sitten siitä se pikkuhiljaa rakentui. Sitten taisit heittää itse asiassa sinä jossain vaiheessa jotain siihen suuntaan ja sitten se jäi. Kyllä. Takakuristus on hyvä. Takakuristus, kontrolli, sinä määrität sen tavallaan sen tahdin ja kuristus on aina lempeämpi tapa lopettaa. Että jos valitaan, onko se taputtaminen, käden rikkominen ja kuristus, tietysti kuristus. Eikö Khabib kuristi sen vastustajan, ettei pääsisi rikkomaan hänen kättä, koska vastustajan vanhemmat olivat katsomassa. Joo. Niin siinä, missä ottelussa se oli? Ei Dustin, vaan se oli Gaethje mun Gaethje, joo, kyllä. Gaethje vastaan triangeli. Tämä kuristus on lempeä tapa lopettaa, ottaa kontrolli. Monta eri syyt. Hei, tää on tämmönen introjakso ja vähän tämmönen niinku origin story, että mistä kaikki lähti ja ketä me ollaan. Niin mun mielestä ehkä tässä vaiheessa me ollaan vähän avattu, että mikä TK Sports on, mitä täällä on tosi niinku pintaraapasu. Tietenkin tää yksi jakso ei kerro kaikkiaan, niin me ei pystytä niinku käsitellä kaikkia niitä asioita, mitä me halutaan, mutta ehkä et saa jonkunlaisen käsityksen, että ketä tässä on, mikä tää on ja mihin tässä ollaan menossa. Niin voitaisiin aloittaa esittelyllä, että täällä on kaksi coachia ja sitten yksi valkoinen vyö just aloittanut. Silleen, että mä en tiedä, mitä mä teen samassa pöydässä, mutta eksinyt tähän kuitenkin. Niin ihan mitä vaan, että kummasta päästä haluatte aloittaa, niin voitte kertoa
Just sen verran, mitä haluatte kertoa itsestään. No, en mä osaa sanoa. Mä oon Jibril, yksi TK Sportsin perustajista ja harrastan kamppailulajeja ja Kerro, mistä lajista aloitit ja miten Joo. päädyit tähän? no siis mä aloitin siitä, että no, niin kuin moni meistä varmaan 90-luvun syntyneistä kamppailijoista, niin mä aloitin Bruce Lee ja Jackie Chanin leffoista. Siitä se lähti. Sitten tuli Mortal Kombatit ja muut kaikki vähän vielä hienommat liikkeet, plus tietenkin videoefektit ja muut, niin siitä se sitten lähti. Alkoi taekwondolla ja sitten mä muistan meidän taekwondo sali oli vähän erilainen. Siellä oli semmoinen päävalmentaja joku Tero Nykänen. Ja itse asiassa Tero Nykänen taisi olla Sisugimin alussa, silloin kun Sisugin perustettiin, niin se oli siellä vahvasti mukana. Ja sitten kilpavalmentaja oli siihen aikaan Teron kanssa Toni Pohjola, joka edelleenkin minun mielestä vaikuttaa jotenkin, tai ainakin on välillä siellä Sisugimillä treenailemassa ja auttamassa jotain vapauttelijoita valmistautua, niin oli semmoinen seura kuin Järvenpään taekwondo. Niin siellä oli se NS vanhan koulukunnassa semmoinen budokuri ja tollanen, että sitä niinku, joka treenissä oli joku pieni elementti, mikä muistutti siitä. Kuinka vanha sä olit, kun sä aloitit? Mä olin 10 tai 11 silloin, kun mä aloitin. Tosi nopeasti halus päästä kilpailemaan tietenkin. Ja sitten mä muistan, Keltaisella vyöllä mentiin ekaa kertaa ja mentiin Lohjalle mun mielestä. Ei, ennen sitä mentiin Karkkilaan pikkukisoihin, sitten heti sen jälkeen Lohjalle mentiin junior SM-kisoihin 2013 tai 2014. Ja Siitä se sitten lähti. mihin vyöhön sä asti sä niinku Taekwondo sinivihreille ja sitten tuli tauko ja sitten jossain vaiheessa taas muita lajeja, mutta se meni silleen, että alkoi taekwondolla ja sitten sen jälkeen potkunyrkkeilyä ja thaiboxingia ja sitten hetken aikaa Sisulla, silloin kun itse asiassa Sisun ensimmäiset tilat oli semmosessa, olisiko se ollut, ei ollut Piironen, mä en muista enää mikä se rakennuksen nimi, mutta se oli yhden rakennuksen yläkerrassa semmoinen pikkutila, mihin ne avasi sen ja brassijujutsu oli tosi uutta Suomessa, niin siellä mä kävin muutaman kerran lukkopaini tunneilla. Sitten sen jälkeen Sisu muutti isompaa tilaa, niin mä olin siellä työharjoittelussa hetken aikaa. Ja sitten siinä samalla, mä kävin joka päivä siinä, niin sitten treenasin samalla just niitä potkulajeja ja itse asiassa capoeiraa myös ja lukkopainia vähän se joo. Mutta sitten me vedettiin aika paljon just sitä capoeiraa ja sitten niitä pystylajeja ja sitten lukkopaini oli mulle vähän silleen vielä vierasta, että mä tykkäsin aina pystylajeista. Se johtuu varmaan siitä taekwondosta, kun tykkäs potkia ja lyödä ja noin. Sitten mä muistan, mä menin lukkopaini tunnille ja sitten ensimmäiset sparrit, niin siellä oli mua joku varmaan, siis ainakin 15 kiloa kevyempi kaveri. Sitten mä otin sen kanssa kovaa ja ajattelin, että ehkä voimalla mä pärjään. Ja sitten pärjäsinkin aika pitkälle ja sitten jossain vaiheessa yhtäkkiä se olikin mun selässä ja kuristi, mutta mitä ihmettä, miten tää on mahdollista. Ja sitten siinä mulla heräsi, mä aloin vähän enemmän tykkää siitä. Mutta sitten taas, elämäntilanne, niin sitten mulla tuli pitkä tauko, monen vuoden tauko. Ja sitten taas palasin uudestaan 2021 ja sitten siitä asti ollut tosi aktiivisesti kamppailulajeissa mukana. Mutta se on aina ollut niin kuin pienestä asti, jopa ennen kuin aloitti sen taekwondon, niin ollut lähellä sydäntä. Kotona on ollut aina varastossa joku makivara ja joku säkki. Ja sitten niitä on hakattu, kun isoveljet on hakannut, niin sitten on itsekin hakannut. Tolleen. Niin sulla on semmoista aika paljon erilaista kokemusta erilaisista lajista, mutta kuitenkin toi lukkopainiin tuli vasta niin kuin tuossa se tuli vanhemmalla iällä. Joo. Silleen vahvemmin. Mikä siinä on? En mä tiedä, onko tämä vaan mun kohdalla, että mä oon huomannut, että tosi moni niin arabitaustainen, ne aloittaa aina taekwondoa. Onko se joku? En osaa sanoa, se on niin monessa tai onko mä tavannut monta arabia? Ei, siis se on tosi monessa arabimaassa niin kuin melkein kansallislaji. Tai silleen, että siihen panostetaan tosi paljon. Esimerkiksi Egyptistä tulee tosi paljon olympiatason taekwondo. Okay.
Sitten Jordaniasta tulee tosi paljon tunnettuja, et sieltä alueelta. Kansallislaji periaatteessa. Kansa suosii sitä vielä. Se on yleensä se, tai vapaapaini tai judo, noin 3. Et on taekwondo ja sitten karate itse asiassa. Eli taekwondo, karate, judo ja sitten vapaa- ja grekopaini. Ne on ne, mitkä tuolla arabimaailmassa on semmoisia, varsinkin Egyptissä, niin kuin tosi isosti. Niin taekwondo ja sitten noin painilaji. Mutta silti silloin pienenä niin en oikein. Varsinkin kun vapaa paini tai grekoa näki niitä spandeksejä. Niin. Se jotenkin kiehtoi. Judo oli aina sellainen, että kun siinä oli vähän samannäköinen puku kuin taekwondossa, niin sit se oli jotenkin vähän lähempänä ja tietenkin ne heitot ja kuin räjähtävää se oli, niin siitä aina tykkäsi kuitenkin. Jokainen tietää se eka kerta, kun joku judoäijä on heittänyt sut, tiedätkö? Kyllä. Se vaan silleen, mitä just tapahtui, tiedätkö? Niin kuin, jotain niin kuin, tosi outoa. Se tuntuu niin oudolta, kun eka kertaa joku judo, joka osaa vähän judoa ja heittää sut. Tuntuu niin nöyryttävältä. Se on oikein sama kuin, että joku niputtaa sut kanssa ja sulla ei ole mitään hajua, mitä tapahtuu. Mutta ehkä judon ja niputukseen ja tällaiseen, jos mennään sitten Abdurrahmaniin. Et kerro vähän sun tarinaa, miten sä oot päätynyt näihin hommiin. Me asuttiin Pietarissa. Se on hyvin yksinkertainen tarina. Ja Venäjällä sun täytyy ostaa tapella. Varsinkin, jos sä oot Kaukasukselta. Kaikki, jotka tulee Kaukasukselta, se oli sun oli vaan pakko osata. Ja pitkän työpäivän jälkeen faija tuli kotiin ja siis me treenattiin karatea. Muistan vieläkin Olkkarissa tehtiin niitä katan tyylisiä jo, noita puolustuksia ja sitten lyöntejä ja potkoja. Ja mä en ollut ikinä urheilullinen, että faija pakotti, koska ei ole muuta vaihtoehtoa. Sitten kun sä asut sellaisessa ympäristössä, sä ymmärrät, koska faiki joutuu monta kertaa erilaisiin tilanteisiin. Ja se on osa tavallaan valmistautumista ja valmistamista, niin kun, että opettaa varsinkin pojalle, nykypäivänä myös naisille siis tytöille pitää opettaa myös, että osaa vähän puolustautua. Et kyllä mä aika paljon haluamatta treenasin. Ja sitten me muutettiin Suomeen. Faija jatkoi valmentamista. Jatkoi valmentamista ja sitten pikkuhiljaa mä siirryin seuraan. Sitten, Mitä taustoja sun faijalla oli? Niin kuin... Judo ja karate. Okay. Ensin judo ja sitten hän siirtyi karateen. Karate oli kielletty laji. Et judo mun mielestä myös, mutta karate oli vähän isot potkut, isot liikkeet. Se on hienompaa. Joo. Sitten me muutettiin. Täällä hän jatkoi. Ja sitten mä siirryin seuraan. Sitten mä otin 14-vuotiaana karatesta Suomen-mestaruuden. Meillä oli Sari Laine, hyvä naisvalmentaja, tosi kova, maailmanluokan. Me kutsuttiin häntä Titiksi. Kutsumme nimi Titi. Ja hän valmensi. Ja mä olin ainoa poika siinä kilparyhmässä. Sitten myöhemmin tuli toinen poika myös, mutta oli muutama tyttö ja sitten minä. Ja sitten se oli skin touch, eli se ei ollut full contact. Mulla jäi aina pieni jotenkin energia sen jälkeen vielä treenata. Ja mikä tarkoittaa skin touch? Skin touch tarkoittaa, että mä en saa lyödä kovaa. Okei, eli se on vaan kosketus joo, ja sit se on piste. Kyllä. Ja full contact on silleen, että yritetään vähän satuttaa. Kyllä, just noin. Et vartalon sai potkia ja sai lyödä kovempaa, mutta päähän se oli niin kuin hipassu. Ja sitten nykyään, jos sä katsot sitä karate olympialajina, niin se on höpö. Se on mennyt ihan väärän suuntaan. No mutta se siitä. Sitten brassijutsuun pariin mä pääsin vasta myöhemmin tutustumaan. Siinä välissä oli potkunyrkeilyä. Ja niin yksi Ramadan kuukausi, niin mä olin paastossa. Me oltiin vedetty karatetreeni. Sitten mä vedin vielä tunnin säkkitreeniä, koska full contact pitää osata kuitenkin. Ja sitten sen jälkeen oli brassijutsu. Se oli vasta tullut Hämeenlinnaan. Ja vitsi mä olin väsynyt silloin. Paastossa 4,5 tuntia treeniä, sä oot jotain 14. Mutta se kokemus jäi niin kuin tuonne takaraivoon. Mä muistan sen loppuelämän.
Ja silloin pääsin ensimmäistä kertaa kosketuksen brassijutsuun. Mutta mä en mennyt siihen lajiin niin kuin täysillä. Mä menin kuitenkin judoon. Judoon myös pukupainia, myös mattopainia, enemmän pystypainotteista. Meillä oli tosi kovat treenit. Hämeenlinna seura on yksi niin kuin Suomen parhaista seuroista, jos ei paras minun mielestä, koska sieltä tulee Ollin Paasimaan valmentamia kovia mestareita Suomen, Pohjoismaiden, maailmanluokan. He ovat saaneet hyvä pohjan. Niin sen takia Hämeenlinnan judoseuraa voi sanoa kiitos tästä kaikesta, että miten ollaan päästy tähän. Sitten ajan mittaan siirryin. Mun mielestä vähentyi se judotreeni, siirryin vähän kreikkalaisroomalaiseen. Sieltä tuli myös paljon kokemusta. Rasinkankailta 2 veljestä valmensi. Niin sieltä mä sain ison, kreikkalaisroomalainen on enemmän kontaktipaini. Judo on vähän irtonaisempi paini. Et se, niin ne tuki toisiaan. Venäjällä monesti kampailijat yhdistävät niitä treenejä, treenaavat yhdessä, eivät erillään. Niin se tuki sitä ja sitten en muista töiden takia, jotenkin mä pikkuhiljaa siirryn niistä laista pois ja aloitin lukkopainin. Lukkopaini. Kuinka vanha sä olit, kun sä olit? Ehkä, mä en tarkalleen muista, ehkä 20, 21. Niin sitten mä kävin noin puoli vuotta, jopa alle kävin treenaamassa lukkopainia. Sitten Jyri Kakko sanoi, että kävisit vähän brassijutsussa pukupainissa, niin sai sitten vyön ja sitten menisit eteenpäin. Mä tein niin kuin hän käski. Sitten mä sain sen sinisen vyön, sitten mä aloitin treenaamisen vielä enemmän. Ja sitten tuli tauko. Sitten tuli pitkä tauko, 5 vuotta tauko. Sitten Jibril tuli koputtaa yksi päivä Jakomäkeen Abdulazizin kanssa. Ja sitten vaan tämä matka alkoi siitä. Niin tässä nyt ollaan. Oletteko te tuntenut aikaisemmin toisen? Ei. Mutta läheisiä tuttuja oli paljon. Joo. Tosi paljon. Ei tiedetty. Tietämättään, kyllä. Niin, siitä se lähti. Tässä nyt ollaan Teko Sports, monta mitallia, kisat, ollaan otettu hienoja matseja ja hyvältä näyttää. Mä toivon, että meidän seura kasvaa tietysti, mutta sitä enemmän, että nuoret harjoittelijat saavat tästä enemmän niin kuin työkaluja. Eikä pelkästään fyysisiä, vaan henkisiä. Koska kamppailumaailma antaa tosi paljon, jos siitä osaa ottaa irti. Että riippuu täysin aikomuksesta ja siitä, mitä haluaa, niin saat tosi paljon. Jos sä haet vaan fyysistä osaamista, se on tosi pieni osa kamppailua. Se on tosi pieni osa kamppailua. Puheen ollen tuosta, me oltiin setappaamassa tätä koko juttua ja monesti asiat ei mennyt just silleen, mitä me haluttiin. Niin sitten mä olin just sanomassa Jibrilille, että mä oon oppinut lukkopainissa just sen, että kun homma ei toimi, tai oppiminen on sitä, kun homma ei toimi ja ottaa vähän päähän ja ärsyttää ja tiedätkö, se lanka ei mene siihen neulaan, tiedätkö? Silloin sä opit se ärsytys siinä, mutta se jotenkin niinku, mä oon huomannut, että lukkopaini on tehnyt musta niinku paremman ihmisen ymmärtää ja niinku tolerate tai sille jotenkin kestää sellaista ärsyttävää ärsykettä, mille ei oikeasti voi mitään, mutta kuitenkin sä voit, vaan silleen, että sä oot rauhallinen ja sä voit. Se on ihan muista seuroistahan porukka on tullut meille. Ja moni sanoi, että täällä on rennompaa olla. Toiset sanoi, että heitä ottaa huomioon. Ja se, mistä moni tykkää, että heidän kanssa puhutaan. Koska moni asia jää tavallaan piiloon tuonne varjoon, varsinkin henkisellä tasolla. Niistä ei puhuta ja sä tavallaan tuut tänne yksin ja sä lähet täältä yksin. Niin moni asia, kun otetaan puheeksi, niin tulee paljon aha-elämyksiä. Ja se tekee tästä vielä kotoisamman. Niin meillä on aika hyvä mun mielestä ilmapiiri ja hyvä konsepti.
yksi asia, mistä mä oon tosi kateellinen positiivisella tavalla on, että Jibril, sulla on niinku niinku sun sisarusten niinku pojat täällä sulla, ja se ylipäätänsä, että mun mielestä kuin siistiä silleen, että pystyy kasvattaa niinku omaa klaania tietyllä tavalla ja valmistella niitä, tiedätkö, silleen niinku maailmalle ylipäätänsä. Ei silleen, että sä haluat ottaa jonkun, en tiedä, Malmin haltuun, mutta silleen, että pystyy kasvattaa niistä niinku pojista mieheksi niinku ihan konkreettisella tasolla. Joo. Mistä toi idea on tullut, tai silleen, että se on, jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin se on melkein vähän niin kuin lähtenyt tosta jutusta. Tai mitä ajatuksia sulla on ja millaista se Silloin on kun ollut? mä palasin niin kuin kamppailuun takaisin, niin mä menin Korsoon. Mä tiesin, että siellä on eräs valmentaja. Mä asuin siinä aika lähellä Korsoa, ja mä etin siitä lähialueelta jonkun sopivan salin, ja mä tiesin, että siellä on yksi tietty valmentaja, joka aikoinaan myös oli Sisukymillä, semmoinen henkilö kuin Delcio Pereira. Niin sitten mä kävin siellä Korsossa, siellä salilla, ja katsoin, että mikä meininki siellä on. Sitten mä aloitin siellä, aloitin potkunyrkkeilystä alkuun. Sitten se sanoi mulle monta kertaa, että hei, sun pitää painia, että tuu tuohon brassijutsuun. Mä sanoin, että jossain vaiheessa, että mä ajattelin vetää tätä vaparia potkunyrkkeilystä. Sanoin, joo, pitää tulla painia, tuu nyt painia. Että peruskurssi alkaa, sitten mä okei. Sitten mä hankin puvun ja menin sinne sitten yhtäkkiä. Mä aloin olla aika paljon pois niistä potkunyrkkeilytreeneistä, että mä aloin mennä enemmän sinne. Ja pitkään me vedettiin puvulla itse asiassa. Varmaan niin kuin ihan siihen asti, että graduoitiin siniselle, niin silloin vielä en vetänyt hirveästi ilman pukua. Lukkopainia en vetänyt. Aika paljon vedettiin puvulla. No, siinä about niihin aikoihin, niin muutaman kuukauden päästä, niin kun oli sen pukupaini aloittanut, niin sitten mä mietin, että minkä ikäisiä nämä sisarten ja sisarusten lapset on, nuoret pojat, niin sitten mä vähän katselin, että millaista se niiden arki on, ja sitten siinä oli aika paljon semmoista, että pelattiin, ja ehkä, en mä väitä nyt täysin, mutta vaikutti siltä ulkoisesti äkkiä, että vähän ehkä semmoiset hälyttävät elämäntavat. Että paljon älypuhelinta räpläämistä ja pleikarapläämistä ja sitten ei-urheilua ja tällainen. Mä ajattelin, että se ei voi mennä tolleen. Ja että meillä oli, että me oltiin tosi aktiivisia pienenä. Jo ennen kuin me aloitettiin kamppailulajit veljen kanssa ja muutaman kaverin kanssa. Meillä oli semmoinen tiivis porukka, me oltiin tosi aktiivisia. Me haluttiin aina osata tehdä kaikki. Että jos joku ei osaa seinävoltin, niin sitten me mentiin ulos ja me harjoiteltiin sitä niin kauan, että me saatiin se seinävoltti. Tai jos joku sai jaloiltaan takaperin voltin, niin meidän oli pakko saada se. Se oli tollaista, me oltiin tosi kilpailuhenkisiä. Sitten mä ajattelin, että ei voi mennä noin, että nämä tyypit on aina samaa linjaa, että ei ne voi kasvaa tuolla tavalla. Sitten mä keräsin ne ja mä juttelin niiden vanhemmille ja sanoin, että hei, alkuun tulee olemaan 2 kertaa, että tulee menee tälleen, mutta antakaa vapaat kädet, että käykö. Sitten ne sanoi, että okei, vapaat kädet, antaa mennä. Sitten mä ruoskin niitä siinä hetken aikaa. Ihan kunnolla. Musta tuntuu, että sä oot vähän ankarampi niitä kohtaa, välillä käy vähän sääliksi. Mä voin sanoa, että Mutta se on rakkautta. Joo, ja mä voin sanoa, että vaikka se kuulostaa, mä totta kai vitsailen vähän, mutta ei se helppo ollut. Siis mä tosi paljon. Mikä sun mielestä oli siinä vaikea? Se luottamuksen luominen tai tiedätkö, että sä puhut lapselle niin kuin yleisesti, jolla on... Vaikein oli saada heidät uskomaan, että mitä ne vois olla, jos ne keskittyy. Se oli vaikein juttu. Ajan kanssa, nykyäänhän ne niin kuin tietää, että kun ne on nähnyt tuloksia. Sen jälkeen, kun nuoret näkee tuloksia, niin sitten ne alkaa luottaa. Et siellä oli muutama, jotka oli tosi laihoja, ja sitten yhtäkkiä ne saikin lihasta, ja kroppa alkoi näyttää hyvältä, ja murrosies kasvaa samalla ja tälleen, ja tulee koko ajan. Yhtäkkiä menee johonkin muualle tai ensimmäisiin kisoihin, ja saa jonkun tuntemattoman taputtaa ekaa kertaa ja muuta, niin sitten niin kasvoi se itseluottamus. Kyllähän moni alkoi tykkää siitä lajista enemmän ja enemmän, kun alkoi näkee niitä niin kuin hyötyjä, myös fyysisesti tietenkin. Mutta mun tarkoitus oli just se, että ne oppisi, että se niin kuin heijastuisi sinne niiden arkielämään. Se oli se ensisijainen juttu, että ne kasvaisi oikeasti sillä tavalla, miten mekin kasvettiin, ja että ne sais samalla työkaluja, niin kuin millä tavalla ne vois voida hyvin.
että ne osaisi pitää itsestään huolta ja pysyisi terveenä ja näin. Ja toki sitten kun mä näin, että moni niistä oli lahjakkaita ja ne oli potentiaalisia, niin sitten mä tietenkin niin kuin yritin työntää niitä kisoihin ja monihan kilpailee aktiivisesti edelleen. Silleen se lähti niiden niin kuin kouliminen. Mutta siinä alkuun se oli sillä, että mä etin tyhjää tatamitilaa, mitä voi käyttää, koska sinne Korsoon oli tosi vaikea mennä. Sitten kaikkien niiden piti ostaa jäsenyys ja tälleen, niin sitten se ei olisi heti, että mä olisin sanonut niiden vanhemmille, että jokaisen kuukaudessa menoi tän ja tämän verran, ja se olisi vienyt motivaation varmasti monelta. Sitten mä etin tilaa, ja eräs henkilö ehdotti ja sanoi, että hei, että tuolla Jakomäessä on tällainen ja tällainen paikka. Sitten mä menin kattoon, ja sitten mä etin niitä henkilöitä, ketkä mahdollisesti on vastuussa siitä, ja sitten juttelin heidän kanssaan ja kyselin, että paljon maksaa, että me vuokrataan tämä ja tämä päivä, nämä kellonajat, ja se sopi ja se toimi. Sitten se meni pitkään niin, ja monen kuukauden ajan se jatkui se homma, ja sitten alkoi tulee kehitystä ja muuta, niin sitten ympärillä olevat ihmiset kiinnostuivat, ja ne halusi niiden lapset sinne, ja sitten just jossain vaiheessa mietittiin, että mitä jos saisi aikuisille tämmöisen ryhmän myös, kun nekin kiinnostui. Ja silloin me just koputettiin ton EUlle, ton Abdelazisin kanssa. Ja siitä se sitten lähti. Sitten se aikuisten ryhmä lähti sen jälkeen käyntiin. Ja Abderrahman alkoi valmentaa aikuisia. Se alkoi mun mielestä suoraan peruskurssilla. Lähes kaikki oli aloittelijoita. Joo, kyllä. Joo, että siellä oli niinku, ehkä varmaan minä Abdelaziz oltiin ainoat ehkä, jotka oli niinku, koska Abdelazizhan aloitti mun kanssa siellä Korsossa potkunyrkkeilystä myös. Ja sitten se siirtyi mun kanssa siihen brassijutsuun. Ja se usein silloin heitteli ideoita, että vitsi, kun olisi niinku joku tämmöinen oma juttu, niin sekin olisi niinku hienoa ja näin, että omalla tyylillä niin sanotusti. Ja sitten paljon oli sellaista, että eihän se voi niinku mitään omaa seuraa perustaa, että sä oot sinivyöinen vaan. Niinku. Sun pitää olla niinku black belt ja sun pitää olla brasilialainen, näin vitsi. Mutta se pitää olla mustavyöinen ja sertifikaatit ja niin edelleen, että et sä voit tehdä tolleen. Ja sitten mä sanoin, että no mä lähden silti tekemään ja yrittää. Ja sitten me yritettiin ja nyt me ollaan tässä. Ja nuorten ryhmä lähti ensin, sitten sen jälkeen aikuisten ryhmä tuli mukaan, sitten tuli muuta toimintaa naisille ja tytöille ja niin edelleen. Totta kai ne, jotka on mustavesi, niin niillä on etuja, niillä on ymmärrystä lajista. Nehän ei uskonut tuohon. Joo, mutta siis se juttu on se, että mun tavoite on niin kuin tällä hetkellä koko ajan. Kattokaa näitä, mitä oikeasti ette usko. Ne kilisee. Siinä ei ole kaikki. Siinä ei ole kaikki? Ei ole. Okei. Mutta ei siis, mun tavoitehan on niin kuin kasvaa itsekin tässä samalla. Että mehän treenataan koko ajan, hänkin treenaa ihan koko ajan. Aktiivisesti me mietitään koko ajan, millä tavalla kehittää just nimenomaan sitä jiu-jitsua ja tälleen. Ja onneksi hänelläkin on niin kuin pitkältä ajalta kokemusta muista painilajeista, mitä esimerkiksi mulla ei ollut. Ja hänellä on myös pystylajeista kokemusta, sitten mulla oli myös. Ja me yritän olla tosi paljon mukana noiden, varsinkin nuorten kilpailemisessa, nykyään myös aikuistenkin kanssa. Niin kaikki valmentajat tietää, oli mustavyöinen ihan sama millä tasolla, niin ne tietää, että pelkästään se maailma niin kehittää valmentajaa, että kun menee sinne kilpailuihin ja on siellä aktiivisesti mukana ja sitten kun tapahtuu virheitä, niin tulee takaisin ja korjailee niitä ja auttaa niitä kamppailijoita kasvaa, niin se kehittää paljon. Mulla tuli mieleen tuosta, että sä sanoit, että sinivyöisenä niin alkaa niin kehittää salitoimintaa ja tälleen, että jos sä etit itsellesi niin tekosyitä, että miksi se ei tapahdu, niin sä löydät, sä keskityt siihen, että sä löydät, niin okei, no tää syy ja tää syy ja tää syy, mutta sitten jos sä oot vaan silleen, jos sä keskityt, että okei, miten mä voin tehdä sen, niin sitten sä löydät myös syyt siihen, että se vaan riippuu, että mihin sun fokus on niin kuin pistetty. Edelleenkin siis, no mähän en ole mustavyöinen vieläkään, hänkään vielä, mutta toivottavasti pian koko ajan me edetään niin kuin lajissa ja näin, mutta että ympärillä on hyvää porukkaa ollut. Ollaan saatu tietenkin niin kuin apua ja tukea muualtakin, mutta pääosin me tehdään täällä duunia tuolla matolla noiden kamppailijoiden eteen. Musta vyö ei ratkaise. Silloin karateen aikana mä jäin vihreävyöiseksi
mutta mä en ikinä tavoittanut. Jostain syystä sen vyön hankkiminen minulla oli iso ongelma. Et mä en tiedä, miksi moni niin kun tähtää siihen ja hakee sitä. Joo. Ihan pienesti pitäen vyön hankkiminen mulla on ollut ongelma. Niin karatessa että judossa ja brassijutsussa myös. Et mä muistan, judon valmentaja sanoi, että mene Helsinkiin, mene siihen seminaariin, saat ruskean vyön, täytyy tehdä. Karatessa sanottiin, mene, sun pitää saada sinne. Brassijutsussa Jyri sanoi, että käy hetken pukupainissa, saat sen. Ja heidän tavallaan pyynnöstä mä yritin, mutta semmoista halua ei ole ikinä ollut. Ei ikinä. Jopa tässä brassijutsussa tai tässä lukkopainissa, sit kun on saanut näitä vöitä, on saanut ja on saanut. On tullut vastaan ylemmät vyöt niin karatessa, judossa ja tässä laissa. Joskus on voittanut, joskus on hävinnyt. Kerran voitin judokisoissa mustavöisin. Mä olin vihreä sinisellä vyöllä. Sitten kaveri sanoi mulle, että täysit sä, ketä sä voitit. Ja mulla on mitään hajua, tiedätkö, joku Ruotsin mestari. Se vyö ei silleen ratkaise. Ja toki se kertoo sinun kokemuksesta ehkä. Nykypäivänä vöitä saadaan tosi helposti. Niin sen takia vyö on nykyään kyseenalainen merkki. Ja ei saa keskittyä siihen liikaan, jos sä oikeasti pidät itseäsi kamppailijana. Että sä meet, sä haet sitä kamppailunomaista kokemusta erilaisista niin kuin näkökulmasta, mutta jos se on se vyö, niin se on väärä tapa lähestyä kamppailua. Ja se on se ainoa motiivi tai se lopputulos siinä. Kyllä. Ja se on mun mielestä jossain määrin ylimielistä jopa. Että jos sä vaan tähtäät siihen vyöhön. Se on hyvin ylimielistä. Eli sinulla on väärät aikomukset. Kyllä mun mielestä niin kuin hyvä kamppailuvalmentaja, olisi sitten brassijutsu tai mikä tahansa Muay Thai tai mikä ikinä, niin et sä voi olla pelkästään, mun mielestä pitää olla tietämystä muustakin kuin pelkästään siitä lajista. Et jos sulla ei ole mitään hajua ravitsemuksesta tai tämmöistä niin kuin kuntoutuksesta ja muusta. Onneksi meillä on täällä esimerkiksi kun tulee loukkaantumisia tai jotain, tossa moni kääntyy hänen puoleen, kun se on niin kuin alan ammattilainen, niin onneksi meillä on täällä tietämystä paljon muutenkin urheilusta ja kokemusta eri lajeista, ei pelkästään kamppailulajeista, niin mä oon itse huomannut, että siitä on ollut tosi paljon apua. Joo. Sen valmentamisessa varsinkin ja noiden kasvattamisessa. On paljon etuja, mutta edelleenkin, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, niin mun omassa päässä, kun joku sanoo TK Sports, mulla on aivois vieläkin semmoinen, että altavastaajat ja koko ajan nousevat, koko ajan kehittyvät uudet. Ja mitä mä näen tulevaisuudesta, tai se NS-unelma, se kuva on sellainen, että olisi isompi NS-keskus, missä on kaikki puitteet. Joku voi sanoa, että se ei ole realistinen tavoite, mutta mä näen, että se on mahdollista. Ja siellä ei olisi pelkästään vaan kamppailu-urheilua, vaan ylipäätään muutakin urheilua. Katsotaan, mihin suuntaan tämä menee. Tietenkin pääosin kamppailuun, mutta siellä fasiliteeteissa voisi niin kuin tehdä muutakin kuin kamppailu-urheilua. Silloin Jakiksessa, kun oltiin Jakomäessä, niin meitähän piti tukea. Tuli pari henkilöä. Sitten me kuultiin, että TK-sportsista ei puhuttu hyvä, että ei mukamassa olla luottavaisia. Sitten nämä tukihenkilöt luopuivat siitä tukemisesta, mutta tässä sitä ollaan. Jos TK-sportsia ei olisi tarkoitus olla olemassa, se olisi päättynyt siihen Jakikseen. Riippumatta siitä, onko tukijoita vai ei. Kyllä. Alhamdulillah, se on tosi iso, mä aina sanon tämän, että heillä on iso perhe. Iso perhe on iso voima. Varsinkin jos kaikki puhaltaa yhteen. Ehdottomasti. Esimerkiksi tämä muutos Jakiksesta tänne, minä en osallistunut siihen. Iso hyppy. Tai siis iso muutos on... Jengi pitää tietää siitä Jakiks-mestasta. Se näyttää siltä, että jos sä haluat murhaa jonkun ihmisen jossain. Eka kertaa, kun mä ajoin sinne, mä silleen, onko tää oikein paikka? Täällä ei toinen katu valot, toinen vilkkuu välillä. Mutta joo. Kyllä. Ison työn, ja toki siinä oli myös seuralaiset, mutta ison työn tekevät niin kuin heidän perhe.
Ja niin, että ei saatu tukea jostain. Iso tuki oli jo paikan päällä. Silloin kun Jakiksessa aloitettiin, me mentiin ylämäkeä ja alamäkeä. Ensimmäinen treeni oli 20 henkilöä. Yhtäkkiä toinen treeni, heitä on 10. Ei ole virallista seuraa, ei ole mitään tekosportista niin kuin tietoa. Niin ihmiset haluavat jo valmiiseen tavallaan konseptiin, missä kaikki on hyvin. Kukaan ei, harvempi haluaa osallistua siinä matkalla. Muutenkin, just ei ollut kokemusta hirveästi yritystoiminnasta, vielä oltiin vähän pihalla, mihin suuntaan kannattaa mennä. Pikkuhiljaa alkoi oppia paljon, yllättävän paljon oppi tuossa niin alkumetreillä ja oppii edelleen tietenkin, mutta siis kyllä me jouduttiin, oikeasti me tehtiin kaikki alusta asti, niin kuin totta kai muutama tukija, ketkä oli alusta asti, ketkä vähän niin usko meihin, niin kuin muutama yritys täältä, niin ne on edelleenkin mukana. Niin, kyllä ehdottomasti. Leno, Jalla, Medipulssi. Shout out. Joo, shout out niille. Ne on niin kuin esimerkiksi, ne on niin kuin ihan alusta asti sille uskonut ja ne on tukenut ja edelleenkin on mukana ja tälle, että niistä on ollut ja on edelleenkin iso apu. Et kiitos heille siitä. Totta kai tässä matkan varrella on tullut muitakin, esimerkiksi just tämä Primus Work, ne on yrittänyt auttaa, ne on auttanut myös laatupäivystys, tämä Taatelipun kotikoulu, sitten toi pikkupäiväkoti, mikä on Malmilla. Ja jos haluaa jatkeeksi tähän nimeen, niin voi ottaa yhteyttä. Kyllä. Ei, mutta nämä tahot on ollut niitä, jotka on niinku tukenut siinä alkumetreillä ja niin kuin mä sanoin, niin jotkut niistä on edelleenkin mukana, mutta se on opettanut paljon. Se on opettanut paljon se, että jos haluaa viedä omaa juttua eteenpäin, niin silloin sun pitää ymmärtää, että maailma on kylmä ja sä oot vähän niin kuin yksin. Mutta sitten on myös, niinku, pitää löytää myös se oma porukka, koska sitten on niitä ihmisiä, jotka haluaa auttaa, jotka haluaa olla mukana. Ja, kyllä. Ja sitten kun löytää ne, niin sit se on niinku kultaakin arvokkaammin. Joo, se on ihan totta. Ja mä koen sen saman jutun, kun mä tuun tänne, että mulla on ollut, no ehkä mun omaa taustaa, mä oon käynyt just jotain peruskursseja, mutta sitten on aina ollut vähän vaikea niinku päästä connectaa. Joo. Täällä jotenkin mä koen, että niinku, niihin muihin harrastelijoihin ja näin, niin ehkä se voi olla, niin kuin vika voi olla mussakin. Tiedätkö, mä en mitenkään sano, että se on niin kuin eri salien vika tai miksi ei ole onnistunut. No mä tykkäsin nyrkkeilystä, se oli tosi kivaa. Se ongelma oli vaan siinä, että liian monta iskuu päähän ei tee hirveän hyvää aivoille. Joo. Niin sitten mä ajattelin, että tätä mä en voi tehdä pitkään. Ja sitten mä huomasin, että lukkopaini on ehkä sellainen, että missä voi mennä täysiin, jotta ei satuta aivosoluja pahasti. Totta kai lukkopainissakin voi niinku tapahtua asioita. Mulla meni olkapää hetkeksi. Mutta sitten taas oppii, että miten mä painin silleen, että ei mene paikat niin pahasti. Jokaista kamppailua tarvitaan. Pitää osata lyödä, pitää osata väistellä lyöntejä, ettei pää kipeä treenin jälkeen. Jokainen laji on hyvä. Varsinkin toimivat lajit, semmoista realistiset lajit. Ehdottomasti pitää ostaa nyrkkeilyä, potkia, lukkopainia, pystypainia, heittää ja lukottaa. Kaikki on hyviä lajia, kunhan niitä lähestytään oikein. Joo. Mä niin kuin, mitä mä haen ehkä siinä on, että pääsee niin kuin siihen konfliktiin tosi niin kuin täysillä vetää, semmoista tietynlaista raanomaista, koska se ei ole niin kuin osa mun luonnetta, mutta mä koen, että siitä tulee tosi semmoinen rentoutunut olo, kun on päässyt sen niin kuin tietynlaiseen aggressiotasoon ja sitten pääsee jatkaa elämää. Joka kerta, kun pääsee treeneissä, tuntuu, että on vapautunut vankilasta tietyllä tapaa, että on päästänyt, niin kuin saanut kaiken päästettyä irti, tiedätkö, puristanut kaiken ja sitä elämä tuntuu jotenkin, vesi maistuu paremmalta, tiedätkö. Ja sitten myös, että täällä niin kuin jengi on ollut tosi ystävällisiä ja hyvän tahtoisia. Ei ole kertaakaan tullut silleen, että joku oikeasti haluaa satuttaa sua tai aiheuttaa sulle niin kuin mielipahaa tai jotenkin tälleen. Henkilökohtaisesti mulle tämä on ollut niin kuin hyvä paikka. Tykännyt meiningistä. Jokaisella seuralla on niin oma tyyli. Jokaisella on oma meininki. Meillä on meidän tyyli. Ja sit se on aika hyvin pysynyt ja me yritetään pitää sitä sellaisena, millainen se on, koska jos joku asia on niin kuin toimiva, niin ihan turha sitä on lähteä venkslaa ja niin kuin korjailemaan niin sanotusti. Et se on toiminut tälleen tosi hyvin ja se on ollut nousujohteista, niin
me ollaan niin kuin ajateltu, että me jatketaan sitä tällä tavalla. Joo. Hei, mitä tässä podcastissa sit tulevissa jaksoissa, miksi ihmisten kannattaa sit seuraa ja katsoa näitä muita jaksoja tulevaisuudessa? Tietenkin me ei voida niinku ennustaa, mitä tulevaisuus on, mutta jotain sellaista vähän sneak peekia, mitä ajatuksia teillä on ollut? Ehkä kannattaa sen takia katsoa, että saatte käsityksen, millainen meininki tuolla tatamilla on ilman, että sinne tarvii tulla. Jos mietityttää, niin sitten jos sen jälkeen kynnys tulla esimerkiksi vierailemaan tänne ja kokeilemaan treenejä ja muuta. Ja sitten toinen, mitä mulla tulee mieleen, niin ehkä meidän kilpailijoiden mietteitä, mitä ei ole ehkä päässyt kuulemaan. Et meidän ukko on nähty matoilla, mutta sitten ei ehkä tiedetä, että millaisia ne on. Ehkä joku tietynlainen kuva TK-sportsilaisista on, mutta ehkä jengi ei oikeasti tiedä, millaisia me ollaan. Sitä kautta varmaan pääsee paremmin tutustumaan, että millaisia täällä on, tai millaisia me ollaan täällä. Sitten. Sä katsot niin päättäväisesti. Joo, ei, siis mä haluan kuulla. Tässä samalla pitäisi muuttaa kamppailukonseptia. Pitää antaa ymmärtää, että tappeliminen, koska tämä on tappelu, lyöminen, potkiminen, lukuttaminen, se on hyvin väkivaltaista. Ei niin kuin puhuta stereotyyppisesti väkivallasta ja näin, vaan on paljon käsittelemättömiä tunteita, mitä koetaan kamppailusalilla, mistä olisi hyvä puhua ääneen, jotta jokainen voi tunnistaa itseään siitä ja sitten saa niin kuin miettiä, okei, tämä on normaalia. Ja miten lähestyä, miten korjata, koska se on iso osa. Niin kuin sanoin alussa, kamppailusta saa niin paljon irti, ettei mitään rajaa, jos vaan ymmärtää, mitä kamppailu on. Ja sen takia olisi hyvä puhua näistä, jotta ihmiset ymmärtää, että mikä on rohkeus. Ja esimerkiksi tuossa yksi poika kysyy pidemmän keskustelun jälkeen, että Abdurrahman, kannattiko tämä kaikki? Että niin kuin harrastaminen, ajatteleminen ja valmentaminen ja käyminen näitä tunteiden läpi. Sanoin, joo, totta kai. Se on tärkeää. Me elämme hyvin epätasapainoista elämää, siis ihmiset nykypäivänä, hyvin hektistä, hyvin epätasapainoista. Epäluonnollista, joo. Ja sen takia kamppailusali antaa niin paljon, täytyy vaan tuoda se esille. Siis mä en millään tavalla alistamatta, niin kuin väheksymättä muita lajeja, mutta kamppailumaailma antaa enemmän. Se on minun mielestä hyvin yksinkertaista ja hyvin selvää. Pitää vaan tuoda se esille ihmisille nykypäivänä, jotta he ymmärtävät, mistä on kyse. Et se ei ole pelkästään hakkaamista, ei todellakaan. Se on viimeinen asia, se niin kuin tappeleminen. Mutta hyvin yksinkertainen esimerkki. Yksi poika kysyi, että mitä jos sä osaat tapella ja tuolla ulkona joku ottaa kättä pitempää ja sitten sä saat siitä damagen ja sulla käy huonosti. Mä sanon ensinnäkin, jos sulla on sitä kamppailutaitoa ja sulla on sitä kautta rohkeutta ja tietämystä ja tasapainoa ja osaat myös havainnoida, ottaa selvää, että et sä lähde sellaiseen. Että jos sä lähdet sellaisen konfliktiin, koska sä osaat lyödä, niin sä oot tyhmä henkilö. Sä kaarat sitä. Ja jos se konflikti tulee väkisin sun luokse, sit sä et voi asialle mitään. Mutta sä et joudu sinne, koska sä oot kamppailija. Sitten tuli semmoinen aha-ylemys, että näinkin olisi voinut. Sä pelaa sitä peliä kauempaa. Kyllä. Strategisen. Että näitä asioita pitää tuoda esille, että ihmiset ymmärtää. Muuten tämä on mun mielestä vastuutonta. Että moni valmentaja opettaa työkaluille, minkä takia nuori saattaa tehdä jotain, mistä joutuu vankilaan tai mitä ikinä, niin se on valmentajan vika. Sille, jos me yksinkertaistetaan. Kyllä, se on ihan totta. Että sen takia pitää jutella niin
nuorille, että teineille, että aikuisille, koska moni aikuinen on lapsi sisältä. Niin, kesken jäänyt kasvatus, tai silleen kesken eräsi, tai eikö me kaikki olla enemmän tai vähemmän? Että aina on Ja kasvatus. sitten on paljon epäluottamusta ja pelkoa, mikä synnyttää myös erilaisia tilanteita, mitkä eivät niin kuin, tuo hyvän lopputuloksen. Sen takia pelokas ihminen on vaarallisempi kuin kylmä. Jep. Kylmä on hyvän päättäväinen. Pelokas yllättää. Niin sen takia pitää tavallaan tätä avata vähän myös tulevissa podcasteissa. Kyllä, tostakin, että miksi pelokas ihminen on paljon vaarallisempi, niin tosta tulisi niinku hyvä keskustelu ylipäätänsä, mikä se pelko on ja kaikkea, mitä siihen liittyy. Me ollaan tässä loppuvaiheessa, mutta onko Jibrilillä vielä jotain, mitä sä haluat niinku täydentää tai sanoa? Ei oikeastaan. Okei. Me yritetään seuraa aika paljon just mistä hänkin just puhuu, että me yritetään seuraa, että millaisia piirteitä nuoriin tulee. Tai mä oon yrittänyt tosi paljon pitää, varsinkin alkuun vähän enemmän ja varovaisesti. Millaisia piirteitä tulee, kun ne oppii. Niin mä oon itse huomannut taas sellaisen, että joku saattaa kävellä nokkapystystä niin noista nuorista alkuun ja sitten se niputetaan muutaman kerran ja sitten se pää vähän laskee ja sitten ne haluaa olla hyviä ja ne haluaa oppia myös. Ja sitten yhtäkkiä ne onkin muutaman kuukauden päästä tuolla kilpailemassa ja ne on ihan potentiaalisia urheilijoita. Et se joskus se on hyvä semmoinen muistutus ja palauttaa maan pinnalle, että tuommoisetkin äijät, ne saattaa muuttua. Ei ne kaikki ole niinku toivottomia tapauksia ikuisesti, että niitä pitää vaan osaa jotenkin vähän ohjailla. Pitää ohjailla, just näin. Joo. Yes, kuulostaa hyvältä. Joo, me voitaisiin lopettaa tämä podcasti, mutta ehkä yksi semmoinen niinku lause, mikä mulla on jäänyt mieleen Abdurrahmanilta on se, että mä olin itse asiassa, Abdurrahman on myös kiropraktikko. Opiskelen ortopediseksi osteopaatiksi, Just näin. mutta koulutettu hieroja. Joo, ja on paljon osaamista ja ollut tosi hyviä, mikä se olikaan kertaa, aina kun mennyt, niin saanut lievitystä niin kuin kipuihin ja hyviä neuvoja siellä. Ja sitten mä tykkään aina jutella, se on vähän niin kuin barbershop-juttu, että mä tykkään aina jutella tosi paljon kaikkea, sen takia mä teen podcasteja ja tykkään juttelemisesta ylipäätänsä, mutta siis mä olin siinä yhdessä kohtaa silleen, että hei, ootko huomannut, että kamppailulajit on niinku mä sanoin, että kamppailulajit on tosi trendaavia nykyään. Jotain siihen liittyvää. Sitten Abdurrahman sanoi silleen, ei, vaan väkivalta on nykyään trendaavaa, ei kamppailulajit. Sitten mä olin vaan silleen, niin totta. Ja toi itsessään niin kuin on hyvä asia pohtia ylipäätänsä, että ihmiset, jotka niin kuin kokee kamppailulajit, pistää sen niin kuin siihen väkivalta-kategoriaan ja sellaiseen tosi negatiiviseen kategoriaan, saattaa ehkä vähän suoristaa mutkat niin kuin suoraksi. Koska kamppailulaji, ja mitä me yritetään tässä ja mitä varmasti Abdurrahman ehkä halusi tuoda kaikista eniten esille omilla puheenvuoroillaan, on, että siinä on paljon enemmän syvällisempiä ajatuksia ja filosofioita, mitä ehkä se on se keskeisin asia TK-sportissa ja myös tässä podcastissa, mitä me halutaan tuoda esiin. Kiitos, kun katsoitte tämän jakson loppuun. Jos te haluatte tukea TK-sporttia jollain tavalla, niin laittakaa DM, laittakaa kommenttia, seurakaa meitä ja kertokaa teidän ajatuksia, mistä aiheista meidän pitäisi pitää seuraavaksi podcasteja. Ketä tämä pitäisi olla? Just näin. Kiitos.